Loistavaa! Ja nyt katsotaan tämä suomenkielisellä dubilla tällainen sarja kuin Poliisiopisto animaatiosarja. Mä en edes tiennyt, että tää oli olemassa, mutta sen lisäksi tää on dubattu suomeksi. Tämä ei voi merkitä hyvää. Odotetaan tästä pienen huikan ja sitten aloitetaan. No niin. Lähtee. N, Y, T, nyt. Hyvä, hyvä! Hyvä, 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 hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Nyt sitä mennään! Here we go! No pysäytä varas! Sä nyt sitä niin, mitä tykkää rasva, kun liimaat sen kiinni. Se on kanttu vei, ja voimaa on, kun rasva taitetaan, me lennetään! Ei rimmannut! Muuten sanoin, että tää on tosi hyvää laulantaa, mutta... Poliiseja aina tarvitaan! Eläköön poliisia mistä! Minä olen sukapuu tällä äänellä! Onks tässä Hightower? Hightower on ainoa tyyppi, jonka muistan näitä tyypeistä nimeltä. Tossa oli Helge Herola. Tossa on se... tohtori, joka keksi sen... Hoidetaan! Poliisiopisto! The good, bad... I'm a guy with a gun! I'm the guy with the gun. Katu ei eläintarha! Sen, missä on kapteeni Harris? Autiotalo on nyt piiritetty! Autio ja käsi kädessä kuljen taloon autioon! Minä pyytälän! Hux, oletko valmis? Joo! Oletko valmis, Hightower? Hei, Tupu! Hightower... Eiks Hightowerilla ollu viikset? Olen valmiina, Mahoni. No niin, hyvin sujuu. Okei, nyt siis buki! Miksi kummitus avaisi ovia? Ovi auki ja heti! Alkaa mun kälähän. Kuule, ongelmat ei ratkea sillä, että vain ammutaan singolla. Kukaan ei avaa ovea naiselle kuin sinä. Ja sanotaan, että ritarillinen ovien avaaminen olisi kuollutta. Hei kaverit, mä taisin kuulla jotain. Onks tää nyt se pellepoliisit? Tämä on meidän pelle. Mun isä oli juoppo ja retku. Seuratkaa! Pidätäksä meidät tuolla luun palalla? Ups! Ja nyt me häippähtään! Seis! Pysähtykää! Minä? Heti! Me heitän sua kohta pelikortilla! Miksi ei vakavissa? Juna! Mahdotonta! Äkkeli pettiin! Miesjuna. Johnson pikajuna. Pikajuna pysähtyi. Okei, antautukaa! Pelle, olette kiikissä! Täällä ei ole huonepalvelua. Hotelli on piiritetty. Toimi, Jack! Oi, voi. Onneksi ne pidätti talonvaltaajat. Onneksi poliisilla ei parempaa tekemistä. Tätä on laskautava! Joo. Ja nyt on hätä! Hän meni ikkunasta! Mä olen varma, että tähän oli tarkoitettu ikkuna laittaa. Oh-oh!
Tuon nenä muistuttaa jostakin perunasta. Hei! Anna kasvuni takaisin! Get back my face! Mä luulen, ettei kapteeni Harris pidä tästä. Niin varmaankin. Olet oikeassa. Niin, Hightower, mutta minne sun viikset? Ehkä ne pelletty varasti ton Hightowerin viiksetkin. Vai onks se, eiks tää ois pieksä kuska tuu? 666. Tässä se on. 999. Tää on oikea paikka. Tää on Galaxy Express 999. Hyvää, on hienoa päästä otsikoihin. Katso ne kieroa! Vielä ansiomitalin. Vai mitä arvoin? Move it, move it, move it! Ainen, oletko valmis? Minä olen aina valmis, herra poliisi. Pidätys, nappasin sinut! Tää taiskin olla sekin se gay bar. Tää taiskin ollakin se gay bar, gay bar, gay bar! Te päästitte se pellekoplan karkaamaan käsistänne. Ja teistä otettiin tämä naurettava kuva! Francis! Ei Frank! Ei Frankie! Francis! Tämä on Mahonin syytä. Hän antoi väärän... Ja voitte unohtaa ylennyksenä, Harris. Ei se ollut mun syy. Ne poliisit... Kapteeni Harris! Se taulapää! Määrään teidät opettajaksi poliisiopistoon toistaiseksi. Ei! Mitä tahansa muuta? Ei poliisiopistoon poliisiopistossa! Ei! Hyvää huomenta! Kaikki on sun syltäsi. Kuinka niin? Hä? Hyvä on! Mikäs nyt harmittaa? Kun minä tulen poliisiopistoon, niin muistakaa minun sanani teille! Minä järjestän teille jokaiselle potkut opistosta! No eiks toi päähenkilö halunnutkin potkuja alun perin? Mistä se suuttui? Se keikka meni pommiin. Mitäs nyt keksitään? Tarttis tehdä jotain! Tuossa on... Tuon pukumyymälä löytyispä tuo. Tässä ei lue mitään tässä lehdessä, vaan siis ole. Kyllä saa pukukeikkoihin. Näistä tulee hiki. Eikä pääse hyville liksoille. Isisti pojat keksi loista aikaan poliisiopistoa. Huh? En halua. Onnistuu. Mennään sinne ja ilmoittaudutaan siellä uusina oppilaina. Ja poliiseina me voidaan mennä kaikki alle ja saada hienot puvut päälle. Pääsee. Olen Nero. I'm genius. John Lennon on kyllä todellinen Nero, olen samaa mieltä. Kouluttajamme Houni. Ei hätää. Kyllä pärjätään. Viis. Komendantti, etsimmekin teitä. Kapteeni Harrisista tulee nyt kouluttaja. Ai ai pojat, olen niin mielissäni kun tapasimme. Voi voi, te saatte oikein hyvän kouluttajan, joka varmasti pitää refleksit nopeina. Koosi! Tervetuloa poliisiopistoon. Tulette oppimaan, mitä merkitsee kantaa sinistä pukua. Mitä? Ole pahoillani, menkää auttamaan kapteenia. Kaikki kunnossa. Niin, tämä oli hyvä teoria tunti ystävällisyydestä. Minä kiitän uusia oppilaitani. Oppilas Mahoni ilmoittautuu koulutukseen. Okei, pummit, liikkeellä riviin järjesty. Tällä tunnilla opettelemmekin pidättävistä. Te olette poliiseja. Opetan teitä. Tämä on poliisi. Mitä tässä on kaksi poliisia. Tämä poliisi on poliiseja. Jaa, panisitteko kädet päänne päälle? Ei taida tulla mitään. Olen nähnyt tuon nenän ennenkin. On mä kyllä nähnyt sen jäsen! Näin on Neri! Mä
Pannaanpa Mahoni vähän vielä... Nyt me pannaan! Se oli hyvä idea. Pannaan Mahoni kavereiden pinteeseen. Anteeksi. Pannaan Mahoni kavereiden. Moi ei! Niin. Voi niin! Niin, antaa, pane levi pyörimään! Kotifarmilla on aiemmin keppiä vain! Odotas vähän Mahoni. Lyön vetoa, että tää toinen ryhmä nappaa pelle teitä nopeammin. Selvä. Mitkä ehdot? Jos te nappaatte pelle, saatte paljon kunniaa. Jos mun ryhmä voittaa, saatte sontaa! Saatte kulliaa! Paras onte, saatte sontaa! Saatte kulliaa! Nyt nää pojat, tulkaa, ei sun äänet, tulkaa! Ja paras ryhmä voittakoon! Katsokaa, herrat! Great Scott! Hei, se on joku pommi! Ei, se on juuri kehittämäni Supersonic, kaukohjottava pallo. Supersonic? Näyttää enemmänkin Metal Sonicilta. Oi, liian paljon tehoa kaukohjaimessa. Anteeksi. Mervenök, etsimen DeLoreanin. Se onnistui, pojat. Näillä vehkeillä saadaan napa. No niin, pojat! Pelle-porukka. Pelle-poliisit on ihan eri sarja. Aseita, otetaan ne kaikki. Aseita! Oikein. Tuossakin on hyvän näköinen tykki. Otetaan sekin. Noin. Ja keskusteli toi kauan aikaa siitä, että ottaa aseita. Sitten jee, otetaan tää tykki, niin joo. Otetaan se, niin aivan joo. Joo. Piiloilutaan ja katsotaan, mitä ne aikoo! Panin Mahonin porukan maalaushommiin. No niin, pojat. No niin, nyt se viimein sai unelmassa toteen se pani Mahonin. Luotan teihin. Teidän on voitettava. Okei, pomo. Hei, nyt painutaan perään! Eiks mä pitäis olla naamastani vähän niinku rankkarin näköne? Mennääs vähän ostoksille! Hei, näin ne pellet! Ne meni kauppaan! Me napataan ne! Let's go, Kevin! Kenet ylös, tämä on ryöstö! Tämä on ryös! Miks toi aina kise, teme on ryöstö? Teme on ryöstö, että kiekissä. Ei sitä oikein voi muutakaan sanoa. No. Vaikka mä tykkäänkin hyvistä tempuista. Siis, meilläkin on konstimme. Siinä teille vähän unikaasua, pojuot. Sleep! Voi ei ne pidättää teidät unissaan. He ovat unissaan pidättäjiä. Harry Potter oli pitämässä vahtia radiotornissa. Jalokivikauppa, se on taas se pellejengi. Lähdetään, napataan ne tuoreeltaan. Kuulkaa, mennään toisen kerrokseen. Pakoon! Siitä vaan! Mennään liukurataan! Tassut pystyyn! Olette ansassa! No ei näköjään ole. Vihaan kierroja pellejä. Minä vihaan pellejä ulkoavaruudesta. Okei, pohjoiset. Hei, missä ollaan? Hei, pellet! Hei, kaverit! Nyt mentiin! Ohoi, pelle, tule esiin!
Jäiks, toi kaamee nenä taas! Onks se oikee? Toivottavasti ei. Varma, että minun mieheni onnistuivat. Harris, mitä tehdään? Riisukaa vaatteet! Mä luulen, että se vetää se räjähdetokin takisaalta. Hyvin tehti, pojat. Katso, kapteeni Harris. No niin, oli kapteeni Harris, hurjaa mies, hurraa, hurraa. Paskit pois! Mikä odottamaton yllätys? Mä en oo varas! Missä on varas? Tuossa on varas! Tässä on erehdys, ei poliisit tee rikoksia! Oi, nyt tulee se kyllä sellaista soopaa, että... Tää olisi anteeksi antamatonta, jos tämä ei olisi animaatio, missä saadaan vähän realistisuutta venyttää välillä. Pahus vie. Saatiin potkut. Ja meidän parhaat... Me saatiin kaikki potkut, vaikka kolme syyllistyi! Hei, mikä on poliisin velvollisuus? Olet oikeassa! Nyt näytetään, mihin oikea poliisi pystyy. Eiks niin, kaveri? Olet oikeassa, Hightower! Kysymyksiä tulee kysyä! Kuulkaa, uskokaa mua, mä vannon, että pelissä... En mä ole koskaan tehnyt mitään rikoksia, paitsi siinä yhdessä elokuvassa, missä mä tein koko ajan vandalismia ja muita rikoksia. Mä otan nyt nokoset. Huffs! Wow, salakäytävä, odota! Onko varma, että onnistutaan? Tästä ylös, Ika! Se temppu onnistui, kaveri. Päästiin Mahlonista, nyt on rauhallista. Onneksi me poliisit saamme syyttää ketä ikinä tahansa, kun joku toinen on tehnyt rikoksen. Ne on päässyt karkuun! Seis lain nimessä! Ne on saatava kiinni! Voi ei, poliisikopteri! Wow. Ne on varmaan syyttämiä, ei syyttömät juokse karkuun! Et osaa lainkaan lentää! Tosta vaan! Hei, saa miettä laittaa! Hyvästä käymä siis ei syylliset juokse karkuun, sitä mä... Nyt viedään nämä korut omiin kätköihimme! Hei, mitäs nyt? Tää on jepareita. Miten päästään pakoon? Hei, opiston pomo, napataan se laiva, menkiin. Kaikki laiva. Risteilylle. Oh, hieno idea. Minä taidan kalastella ja nauttia auringosta. Mä olen aika... Musta on hyvä idea lähteä Jokerin kanssa risteilylle. Tahtoisimme vaihtaa pikku kepposrasiamme. Ei saa hänestä. Professori Keinoi. Kohta minä lukkaan jälkeni! Hei kaveri! Napataan ne! Sattui taas en niin. Jee, hyvää jammi-musaa! Ne joutui kiipeliin tyhmyyttään. Nytpä metkutauta ei, kun me viedäänkin hei. Me lepäämään näin vankin. Minulla on japanilippu otsassa, niin se tarkoittaa, että olen taistelulajien mestari. Valheiden verkko. Jäit katiskaan. Jäit katiskaan. Mä selvisin.
Me tarvitsemme isomman veneen. Pelleilyn on päättynyt, herra. Hienoa! Jippii! Mä osaan lentää! Ei hitto, kun kännissä on vaikee ajaa! Mereillään oli kaatus yö, taivas pimentyi kuin yö. Lopakas, on tuolla. Olen ylpeä, että viimein vangitsitte oikean pellejengin. Saatte siitä oikein hienon ansiomerkin. Oh yeah! Pääsette taas koulutuslinjalle, lupaan sen. Suuri päivä opiston pojille. Olen ylpeä teistä. Nostakaamme nyt opiston kaunis sininen lippu oikeuden merkiksi. Kyllä vain. Entäs? Ai siinä. Ei siinä ole vielä... varsinainen nousukas! Tämältä saatte maksaa, Mahoni! Vannon sen! Etkö sä tiedä, miten nää poliisiopistot menee? Mahoni ei koskaan saa pääse pois näistä rikoksista. Ja onko poliisiopisto mukaan sellaista materiaalia, mitä kuulisi näyttää lapsille? Tää oli muuten hyvä sarja, mutta tässä ei ole kuinkaan paljon vitsejä. Siis oli tää hauska, mutta ei sillä tavalla haa. Siis enemmänkin oli hauska, että mitä asioita tapahtui. Mutta vitsit ei ollutkaan, ei ollut niin hauska ja sisältö oli aika tyhjä. Sen takia tää on varmaan unohtunut. Huhhuh.